Stallone, Stiestein. Morjesta pöytään, se olisi taas Apassilan asiaa. Ensinnäkin tuhannet kiitokset teille, jotka ovat antaneet palautetta mun ohjelmasta. Ja on hienoa nähdä, että Sylvester Stallone putoaa teille. Halusin myöskin mainita tällaisen jutun, että Brooklynin kuninkaat ja Rhinestone on nyt viimeinkin saapuneet. Ja eiköhän mä saa ensi jakson sitten myöskin ulos. Joten ei mitään, me siirrytään seuraavaan leffaan, joka on vuonna 1993 valmistunut Cliffhanger, joka tunnetaan paremmin Suomessa nimeltä Kuilun partaalla. Kyseisen leffan hän ohjasi mies nimeltä Reni Harlin. Mä luulen, että jokainen teistä tietää, kuka Reni Harlin on, joten hänestä ei sen kummempaa nyt mainita. Sylvester Stallone esittää Cave Walker nimistä vuoristokiipeilijää, vuoristo-opasta ja samalla sellaista pelastajaa. Jos porukka vaikka eksyy vuorille, niin hän on semmoinen kaveri, joka käy sieltä hakemassa he pois. Hänellä on vähän semmoinen synkkä menneisyys. Hän onnistui erässä pelastusoperaatiossa hänen parhaan kaverin tyttöystävän. Hän kuoli siinä tapaturmaisesti ja Cape on ollut pois töistä 8 kuukautta. Hän tulee 8 kuukauden jälkeen takaisin käymään siellä vanhalla työpaikalla ja hakeakseen pois tyttökaverinsa sieltä. No, tyttökaveria hän ei suostu. Ja samaan aikaan, eli tämä tapahtuu siis Coloradossa, niin samaan aikaan sitten Coloradon tuolla vuoristojen yläpuolella tapahtuu lentokonekaappaus, missä yritetään kaapata $100 miljoonaa. Se alkaa olemaan sen määräinen raha, että sen perään sitten myöskin roistot haluaa päästä. Ja roistoporukkaa johtaa Eric Whalen niminen tyyppi, jota näyttelee loistava John Lithgow. No se kaappaus menee ihan munille silleen, että rahasalkut leviää ympäri Coloradon vuoristoa ja samalla sitten ne roistot joutuvat tekemään pakkolaskun tonne vuorille. No, sitten kun pakkolasku on tehty, totta kai tarvii sitten apuvoima kutsua paikalle, koska he eivät pärjää taatusti tuolla vuorilla. Ja sen jälkeen he kutsuu paikalle nämä avustajat, Hal Tuckerin, jota esittää Michael Rooker, ja hänen tyttöystävähän siinä alussa silloin kuolee ton Cape Walkerin aikana. Joo, ja sitten myöskin toi Cape Walker päättää, että hei, hän kuuli tämän, että täällä on lentokone tippunut, että hän myöskin tulee vähän avittamaan, että hän lähtee sitten heti meneen, kun tämä operaatio on loppu. He jää sitten panttivankeiksi niille saatanan mulkuille, kaappareille. Ja Cape, eli Sylvester Stallonein esittämä Cape Walker, sitten onnistuu karkaamaan heiltä ja samalla hän lähtee niiden rahasalkkujen perään. Joten aika turhaa tätä juonta sen kummemmin enää selitellä. Joten käydään sitten ihan pikaisesti leffan kimppuun. Ensinnäkin täytyy sanoa, että kyseessä on helvetin upea toimintaelokuva ja taatusti yksi 90-luvun alun niin kuin suurimpia toimintaklassikkoja. Ottaa huomioon, mitä sinä vuonna tuli. Tämä leffahan teki yli 250 miljoonaa dollaria leffaluukuilla, lippuluukuilla, niin ottaa huomioon, niin mitä leffoja sinä vuonna tuli, oli Jurassic Park, True Lies ja Speed, ja Cliffhanger pärjäs heille rahallisesti oikein mainiosti, eikä muuten jää edes laadullisesti heille paskaakaan, ei oikeastaan yhtään. Kyseessä on oikeasti todella pätevä toimintaelokuva, joka on kuvattu todella hienosti. Siinä on todella hienot musiikit, hienot maisemat. Sylvester Stallone tekee ymmärtääkseni tässäkin leffassa todella paljon omat stuntit. Ja sitten mä haluaisin nostaa tapetille John Lithgown. Hän varastaa tämän näyttelijäsuoritusshown ihan kokonaan itselleen. John Lithgow on todella vitun hupea pahis tässä.
Alun alkaen hän tässä piti pahista esittää Christopher Walken, mutta hän jäi loppumetreillä siitä projektista sitten pois. Ja olisi ollut kyllä tosiaan mielenkiintoista myös nähdä, mitä Christopher Walken olisi tälle asialle tehnyt. Tämä elokuva myös joutui aikanaan todella pahasti saksimisen uhriksi, eli tästä oli jouduttu leikkaamaan todella paljon väkivaltakohtauksia pois, että saatiin siihen tiettyyn ikähaarukkaan. Ja siinä oli sitten, jos haluatte nähdä niitä leikattuja kohtauksia, niin käykää YouTubesta kattoon. Okei, kuvalaatu on vähän huonohko, mutta silti kannattaa käydä kattoon. Meinhän on vittu todella brutaalia meininkiä otettu sitten pois tästä elokuvasta. Mikä on mun mielestä tosi harmi. Mä en kannata sitä, että taiteeseen kosketaan. Olisi ollut kyllä hyvä, että se olisi julkaistu vaikka myöhemmin sitten uudestaan, vaikka unrated-versiona tai director's cuttina. Mutta oli mitä oli. Olen sitä mieltä, että kyseessä on ehdottomasti 90-luvun yksi klassisimmista toimintaelokuvista ja yksi parhaista 90-luvulla tulleista toimintaelokuvista. Ja ehdottomasti yksi Suomen isoimpia lippulaivoja, jos puhutaan ohjaajista, jotka pärjää maailmalla. Joten mä annan tähdet tälle. Tähtiä tulee 4 kappaletta. Helpot sellaiset. Olisin voinut antaa 4,5 tälle, mutta kun mä vittu vihaan sitä, että taiteeseen kosketaan ja lähdetään leikkaamaan esimerkiksi vaikka väkivaltakohtauksia pois, niin se ei ollut mun mielestä hyvä juttu, joten 4 tähteä saa riittää. Stallone, tiistai. Ja siirrytäänkin seuraavaan elokuvaan, joka on 1993 valmistunut Demolition Man. 1993 vuosi näytti olevan taas supervuosi Syltylle. Ja kyseisen leffan hän ohjasi semmoinen mies kuin Marco Brambilla. Hieno nimi. Hän on ohjannut muun muassa semmoisen elokuvan kuin Excess Baggage, joka tunnetaan Suomessa nimeltä Miljoonan taalan tyttö, jota tähdittää semmoinen naikkonen kuin Alicia Silverstone. Ja myöskin Benicio del Toro taisi olla toinen pääosan esittäjä. Mutta käydään pikaisesti leffan juonen kippuun. Sylvester Stallone esittää John Spartania, joka on semmoinen eräänlainen superkyttä. Ja hän on menossa pelastamaan panttivankeja Simon Phoenix-nimiseltä tyypiltä, jota sitten esittää Wesley Snipes. Wesley Snipes Phoenixilla on todella monta panttivankeja siellä. Ja konfliktin jälkeen käykin niin, että kaikki panttivankit kuolee. Joten kumpikin sitten tuomitaan Simon Phoenixi loppuelämäkseen täyssyvä jäädytettynä ja sitten Sylvester Stallone taisi saada 34, tai siis John Spartan sai 34 vuotta muistaakseni syvä jäädytystä. Ja sittenhän me siirrytäänkin tulevaisuuteen vuoteen 2032, jolloin Simon Phoenixille tehdään ensimmäinen niin sanotusti ehdonalaiskuulustelu. Ja sehän menee jo heti alkuun niin päin vittua, että hän sitten karkaa sieltä ja hän karkaa siihen 2032 maailmaan, joka on ihan tyystin erilainen, mitä oli se maailma, milloin heidät pidätettiin. Se on aivan erilainen, siellä ei saa kiroilla, kytillä ei ole aseita, muuta kuin semmoiset sähkötainuttimet sun muuta. Ja Simon Phoenix huomaa, että hän on ihan niin kuin omalla maaperällään. Hän huomaa, että hänellä on tullut lisää taitoja, hän huomaa, että hänestä on tullut myöskin tietokoneen nörtti. Ja hänet pystyy vaan ja ainoastaan pysäyttämään silleen, että John Spartan, joka oli hänen aikaan, joka oli superkyttä siihen aikaan, kun Simon Phoenix toimi, niin hänet sitten myöskin herätetään sieltä täyssyväjäädytyksestä ja alkaakin sitten Simon Phoenixin takaa jo. Elokuva on vitusti ajankohtaisempi kuin te luulettekaan. Mä olin ihan monttu auki, että ei jumalauta, tässä on ihan siis kunnon meininkit silleen, niin kuin, että, jotka heijastuu tähän päivään todella hienosti. Muun muassa semmoista näitä kiroilaissaa ja aika helposti joudutaan cancel-kulttuurin uhriksi. Ja tänä päivänä, kun se on aikamoista arkipäivää, että sulla ei saa olla vääriä mielipiteitä, niin
ne koituu sun kohtalokseen, jos sä niitä julkisesti alat tuolla vittu pälpättämään. Sitten siinä on, tässä elokuvassa on myöskin, mä tykkään sitä, että tässä elokuvassa oli oikeasti aika hyvä sanoma. Aika semmoinen, mikä vasta sitten alkaa selviän pikkuhiljaa, kun sä tätä leffaa katot. Eli tässä otetaan helvetin rohkeasti kantaa muun muassa luokkaeroihin. Mä pidin sitä kielen käytöstä, mitä tässä elokuvassa, tässä kiroillaan ihan helvetisti. Tää oli mun mielestä tää huumori, mikä tähän on laitettu nimenomaan just näiden kiroiluiden kautta. Kun tässä on semmoinen juttu, että jos sä kiroilet, niin saman tien semmoset laitteet alkaa antaa sulle sakkoja. No tiesittekö sen, että Simon Phoenix, eli tätä Wesley Snipesin hahmoa piti alun alkaen esittää Jackie Chan. Siinähän oli käynyt niin, että toi Jackie Chan oli jo ihan valmis, että jes, hän tulee. Että hän niinku suullisesti oli jo sopinut, että tää homma ja käsikirjoitukset oli jo toimitettu ja kaikki oli silleen, niinku, että hei, että tää kuvataan nyt. Niin viikkoa ennen sitä, kun tätä leffaa piti alkaa kuvaan, niin Golden Harvest-niminen yhtiö tuli väliin ja sanoi, että omistaa siis Jackie Chanin kaikki oikeudet siihen aikaan, niin tuli väliin ja sanoi, että nyt on muuten semmoinen homma, että ei tuu. Jos Jackie Chan esittää Hollywoodissa pahista, niin Kiinan markkinat on sen jälkeen täysin menetettyjä. Joten Jackie Chanista piti luopua. Seuraava hahmo, joka piti tulla esittämään Simon Phoenix, oli Dennis Rodman, koska hän on semmoinen värikäs ihminen. Mutta hänellä oli semmoinen pikku juttu samaan aikaan kuvasten aikana kuin NBA-finaalit. Niin hän ei oikein kerennyt siihen. Joten Wesley Snipes sitten otettiin tähän elokuvaan. Ja mun mielestä Wesley Snipes näyttelee oikeasti todella todella hyvin ja sopii tähän rooliin. Hän pääsee vähän irrottelemaan ja oti vähän selvää, niin ei tässä nyt varsinaisesti mitään käsikirjoitusta ollut. Siis puhekäsikirjoitusta, vaan kyllä tässä sai aika pitkälti itse päästään keksiä näitä juttuja. Ja sen takia mun mielestä John Spartanilla ja eli Sylvester Stallonein esittämällä hahmolla ja Wesley Snipesin esittämällä Simon Phoenixillä on oikeasti aika siistit kemiat. Mitäs muuta pitäisi mainita? Muun muassa tämä elokuva sitten toi ensimmäisen kerran myöskin valkokankaalle isosti semmoisen näyttelijän kuin Sandra Bullockin. Hän on semmoinen naiskyttä. Heillä alkaa olemaan tuolla John Spartalilla ja sitten tällä Sandra Bullockin esittämällä hahmolla alkaa olemaan semmoista pikku vipinää tässä. Harrastetaan myöskin vähän erikoista seksiä, missä lyödään tommoset ihme sähkökypärät päähän. Joten. Mä en tiedä mitä muuta tästä elokuvasta pitäisi sanoa muuta kuin, että mä ihan oikeasti aidosti suosittelen tätä kaikille. Tää oli oikeasti tosi hyvä elokuva. Tässä on muuten myöskin Stingin tunnusmusiikit. Senkin takia tää kannattaa katsoa. Joten mä annan nyt tähtiä sitten, ja tähtiä tulee 3,5 kappaletta. Olisin voinut antaa 4, mutta mulla on eräänlainen sellainen negatiivinen fiksaatio tämän Sandra Bullockin kanssa, että mä en vaan niin kuin jostain kumman syystä pysty häntä sietämään. Tässä elokuvassa mä vielä pystyin sietämään häntä niin kuin ihan ei mitään ongelmia, mutta myöhemmät elokuvat sitten on kyllä tehnyt sen jutun, että mä en häntä enää siedä. Mutta Speed, no Speed menee kanssa. Sehän on Speedissä muun muassa, se on myös hyvä elokuva, joka muuten ilmestyi samana vuonna. Mutta mä annan sitten, joten kuten mä sanoin, 3,5 tähteä saa riittää. Hyvä elokuva kyseessä, suosittelen. Stallone, Stiistai. Ja seuraava elokuva olisikin vuodelta 1994 ilmestynyt Specialisti. Mulla on tää Sylvester Stallonein tää Blu-ray-boksi, niin täältä se löytyy. Kyseisen leffanhan ohjasi semmonen mies kuin Luis Losa, joka on ohjannut semmoisen kelvottoman huonon kauhuelokuvan nimeltä Anaconda, joka on todella todella loistavia tähtiä täynnä oleva elokuva, mutta elokuva itsessään on täysin jätettä. Ei mitään, me käydään sitten elokuvan juonen kimppuun. Sylvester Stallone esittää Ray Quick-nimistä sotilasta, jolla menee vähän niin kuin sotilashommiin maku siinä vaiheessa, kun aletaankin murhaamaan huumeparoneiden lapsia. Ja siinä sitten sotilashommat jätettyä, hänestä on tullut sitten palkkamurhaaja ja hän hoitaa pommeilla, meinaa ihmisiä sitten päiviltään. Hänen ottaa yhteyttä nainen nimeltä May Monroe, jota esittää sitten Sharon Stone. Sharon Stonein vanhemmat on murhattu ja hän haluaa sitten, että
Ray Quick ottaa päiviltä hänen vanhempien murhaajat. Samalla se May Monroe on itse vähän soluttautunut sinne murhaajien keskelle ja samalla sitten Ray Quick yrittää häntä saada sieltä porukasta pois, vaikka he eivät ole kertaakaan tavanneet. Sitten samalla Ray Quick alkaa pikkuhiljaa näitä mafiosoja sitten, jotka ovat murhanneet tämän Sharon Stonein esittävän Munroon, Main Munroon vanhemmat, niin he ovat semmoisia mafiosoja, niin hän alkaa pikkuhiljaa niitä murhaamaan sitten yksitellen. Yhtä niistä murhaajista esittää sitten Eric Roberts. Samalla sitten hänen entinen sotilaspari nimeltään Ned Trent, jota esittää helvetin loistava James Woods. Hän on niinku poliisi ja samalla sitten tekee tuolle Leone-perheelle vähän niinku likasen kytän hommia ja yrittää saada samalla tätä Ray Quickia sitten kiinni. Mä muistelin aikana, että tää elokuva olisi ollut yksi niistä, jota täysin väliinputoaja elokuvia, josta ei muista oikeastaan yhtään hevovittuakaan mitään. Ja mä olin vähän sitä mieltä, että tää oli semmonen turha tekele ja Stalloneella vähän semmonen turha vaihe. Mutta voi helvetti, näitten vuosien jälkeen, niin miten hieno olla taas väärässä. Meidän kyseessä on oikeasti todella mainio kalkkuna. Mä luulen, että tässä on vähän semmoinen tahaton kalkkunamaisuus tullut tähän elokuvaan. Nää yrittää olla niin vakavia tässä elokuvassa ja kauhein yrmyjä, että se alkaa ihan aidosti naurattamaan. Ihan siis, mä niin kuin kikatin tämän leffan aikana todella paljon. Ja esimerkiksi James Woodsin esittämä hahmo, niin hän on niin vitun huippu vitsikäs, hän heittää niin törkeitä läppää kaikille ihmisille tässä, vittuille ihan jokaiselle aamolle. Ja mä ihmettelen, että miten vitussa se on selvinnyt niinkin pitkällä asti hengissä tässä elokuvassa. Koska nämä mafiosot, mä en ymmärrä, miten nämä sietää sen jatkan juttuja. Jos veikkaan, että tosielämässä, jos jatka päästäisi tollaisia juttuja suustaan, se olisi lähtenyt saman tien. Sitä ei olisi katteltu. Sitten myöskin tässä elokuvassa on helvetin rohkea panokohtaus. Sitä tarvitsisi sanoa sen verran, että se panokohtaus on tehty silleen näin, että Sharon Stone ei aikanaan suostunut tähän alaston kohtaukseen eikä panokohtaukseen. Ja kyseisen leffan hän on siis tuottanut Michael Douglas. Hän kävi hakemassa, Michael Douglas kävi hakemaan pari pulloa mustaa vodkaa ja juotti sitten syltyn ja Sharon Stonein känniin ja sitten ilmeisesti oli alkanut ihan oikea paneminen siinä ja Michael Douglas kuvannut itse sen siihen ja sitten se on kasattu sitten silleen, että lähikohtaukset on otettu pois. En tiedä tämän nykyajan tai Me Toon aikaan, niin se tommonen juttu olisi täysin mahdoton tapa tehdä elokuvaa tänä päivänä, mutta tohon aikaan toi oli vielä täysin mahdollista ja Sharon Stone on meidän sen ison luokan Hollywood-konkari, että hän kyllä tietää, miten tohon aikaan toimittiin. Ja Sharon Stone on ottanut muun muassa tänä päivänä kantaa, että voi, kuule, tietää sitten, mitä on vittu aikanaan tehty. Joten ei siitä sen enempää. Mä haluaisin antaa tähdet tälle elokuvalle. Mä annan tälle elokuvalle 3,5 tähteen. Todella mainio, tahaton kalkkuna kyseessä ja mä ihan oikeasti suosittelen tätä vähän niin kuin kaikille. Kattokaa tää vähän niin kuin silleen, että tää on komedia. Stallone, tiistai. Vuonna 1995 valmistui elokuva nimeltä Judge Dredd, eli tuomari. Kyseisen elokuvan hän ohjasi semmonen mies kuin Danny Cannon. Hän on semmonen brittiläinen draamaohjaaja. Hän on ohjannut muun muassa semmoisen elokuvan kuin Young Americans, jota tähdittää loistava näyttelijä nimeltä Harvey Keitel. Käydään sitten pikaisesti juoni läpi. Eletään vuotta 2139 ja Mega City 1. Judge Dredd on siellä se kovin tuomari. Kyseinen kaupunkihan on täynnä aikamoista rikollisuutta ja Judge Dreddistä vähän niin kuin halutaan päästä eroon. Joten hänen kaksoisveli, mä en muista hänen nimeä nyt, jota esittää kuitenkin Armand Assante, hän karkaa vankilasta ja pian sitten Judge Dredd lavastetaankin
syylliseksi murhaan ja tuomitaan sitten vankilaan Aspenin Coloradoon. Ja sieltä sitten lähtee semmoinen lentokonekuljetus ja totta kai, niin kuin yleensäkin, niin kannibaalit ampuu semmoiset lentokuljetukset alas. Niillä oli ilmeisesti niin iso nälkä, että piti ihan tämmöiseen toimeen niin kuin ryhtyä. Ja siinä sitten Jutke Dretti karkaa sen Fergie-nimisen äijän kanssa, jota esittää Rob Schneider. Niin karkaa takaisin tonne Mega City 1:een tarkoituksena puhdistaa Jutke Dreddin maine ja samalla sitten saada kiinni itse syylliset. Elokuva on lapsellinen kuin perkele. Tätä ei oikeasti, mä en tiedä. Siis tää on ilmeisesti suunnattu lapsille, mutta tässä on kuitenkin sen verran väkivaltaisia kohtauksia, että ihan lapsille tätä ei myöskään voi näyttää. Tässä on muun muassa kirosanat niin kuin korvattu, joilla on Holy Drug nimen, ja tämmöisellä niin vitun typerillä nimillä, että niin kuin Holy Drug, ja siis tätä viljellään ihan koko ajan. Tässä ei niin kuin, muistaakseni tasan yksi kirosana tuli tässä, mutta eikö se ollut Jenkkilässä niin, Ville, että sai tulla se 1-2 kirosanaa tiettyyn ikärajaan? Riippuu vähän, ei saa olla niin kuin seksuaalisessa. Joo, tätä, siis, saa sanoa pari kertaa. Joo, niin mä muistelin. Joten tässä se on tämmöistä erikoista dialogia tässä niin kuin välillä käydään. Ja elokuva muutenkin vähän silleen hämäävä. Jonkin verran näitä Wagnerin sarjakuvia lukeneena, niin esimerkiksi Jutke Dretti ei näytä koskaan naamaansa sarjakuvissa, mutta tässä se menee ja melkein koko leffan illuu sillä ilman naamaria sitten. Mutta muuten tämä maailma oli kuitenkin ihan kivan näköinen ja kivasti tehty ja oli kivoja ammuskelukohtauksia jossain kohtaa. Esimerkiksi se alun, missä oli James Remar, niin siinä oli mun mielestä ihan hauska se ammuskelukohtaus. Ja se robotti. Niin ja sitten siinä on semmoinen ihan hyvin tehty robotti, mistä mä tykkäsin kanssa, joka sitten tulee se Armand Ashanten, eli tämän Sylvester Stallonen kaksoisveljen, niin apurina toimii semmoinen vitumoinen robotti, joka on vähän semmoinen vanhan koulukunnan meininki. Ja tykkäsin, se oli ihan ok. Mutta kuten mä sanoin, tämä elokuva lähdettiin lähestymään tätä elokuvaa komedialliselta kannalta, niin sitten tämä elokuva kärsi todella pahasti. Jos ette tiennyt, niin alun alkaen hän tämän elokuva piti ohjata Reni Harlini, ja tässä oli niin kuin laskettu tosi paljon Reni Harlinin varaan, että hän tulee ja ohjaa tämän elokuvan. Mutta ei tullut, ja tämän leffan ohjaajaksi sitten valikoitu tämä Danny Cannon, ja mies kun on vahvan draama-elokuvien ohjaaja, niin tuntuu vähän jotenkin oudolta, ja huomaa sen, että hän on komedian kanssa vähän niin kuin hukassa. Joten jonkinnäköiset tähdet hän tälle nyt pitäisi antaa, niin mä lyön tällä 1,5 kappaletta. Eli 1,5 tähteä tulee. Tosi vaikea antaa enempää, koska tää on niin typerä ja tässä on. Tää dialogia ei ole millään tavalla uskottava, mutta tää maailma on kuitenkin ihan kivan näköinen ja sen takia mä tällä annan 1,5 tähteä. Stallone, Stallone. Vuonna 1995 valmistui myöskin elokuva nimeltä Assassins, eli ammattitappajat. Mulla on nyt tää boksi edelleen, niin täältä se löytyy. Mulla ei erikseen sitä oo, enkä kaipaa. Kyseisen elokuvahan ohjasi mies nimeltä Richard Donner. Mies on ohjannut muun muassa kaikki tappavat aseet, ja loistava ohjaaja on sitten kyseessä. Sylvester Stallone esittää Robert Rath-nimistä palkkamurhaajaa, joka on jäämässä eläkkeelle. Hän ajattelee, että pari keikkaa enää, niin sitten on rahat kasassa ja ei tarvii enää näihin likaisiin hommiin ryhtyä. Ja keikan aikana käykin sitten niin, että toinen palkkamurhaaja tuleekin väliin ja murhaa sen kohteen ja vie häneltä niin sanotusti ne rahat. Se palkkamurhaaja on sitten Antonio Banderaksen esittämä Michael Payne. Alkaa sitten eräänlainen kissa-hiirileikki silleen näin, että Sylty yrittää eka saada sitä Michael Payneä kiinni. Ja sitten vielä uuden keikan jälkeen, niin käykin niin, että sinne sotketaan myöskin semmoinen Elektra-niminen nainen, jota esittää sitten Julianne Moore. Sitten alkaa sitten semmoinen näin, että Michael Payne yrittää saada näitä kahta sitten hengiltä, kun
Syltyn esittämä Rat ja Julianne Mooren esittämä Elektra, niin ne laittaa vähän niin kuin hyntyt yhteen ja tulee pientä romanssiakin sitten siinä. Elokuva oli ärsyttävä kuin perkele. Mä en oikeasti tajua, mitä ne on ajatellut, kun ne on laittanut Antonio Banderaksen tähän toiseen pääosaan. Mä en niin kuin, koska hän näyttelee ihan samalla tavalla kuin hän näytteli Desperadosissa. Ja siinä on ihan samat elkeet, ihan sama puhetapa, ihan sama asekäsittelyt, ihan samat stuntit. Kaikki on ihan samanlaista. Ainoa vaan, että tää vitu jatka on ihan vitun ärsyttävä tässä. Siis sillä tavalla, että se selvittää sulle kaikki vittu juurta myöten ja ruuvia kiristämällä myöten, että varmasti ymmärrät, mitä tässä elokuvassa tapahtuu. Mulle tuli semmonen todella typerä olo, että pidetäks mua niinku tosiaan näin vitun tyhmän, että mä en ymmärrä elokuvista niinku mitään. Ja siinä vaan laski sitten, alkoi arvosanat tulee alas ja rankasti. Vaikka tässä elokuvassa on oikeasti ihan muutama ihan pätevä toimintakohtaus, niin silti mulle tuli niin vitun idiootti olo, että mulle niinku selitetään elokuvan juonta kuin lapselle. Täytyy sanoa, että Richard Donner on vähän niinku mennyt tunkemaan sormet niinku kakkaa. Ja kun sä loppujen lopuksi alat miettimään, niin Richard Donnerilta löytyy tappavien aseiden ulkopuolelle, niin ehkä Superman 1 ja sitten toi Goonies arkajalat on sen ainoat semmoset elokuvat, joten onhan sen Maverickinkin tehnyt, sekin oli ihan kiva elokuva, mutta tämmöisiin elokuvan puikkoihin hän ei sovi. Hänelle sopii semmonen näin, missä on vähän tätä komediaa mukana. Hän on siinä tosi taitava, mutta tässä hän ei ollut kyllä oikeastaan mistään kotoisin. Sylvester Stallone oli omasta mielestäni tässä ihan hyvä, mutta ongelmaksi edelleen mä koen, että ongelmana on ohjaus, käsikirjoitus ja Antonio Banderas. Myöskin Julianne Moorella oli vähän sellainen rooli, että ollaan vähän sillä niin kuin tapettina seinällä, vähän kaunistelemassa tätä elokuvaa, vaikka kyseessä on oikeasti todella, todella hieno ja upea näyttelijä täällä. Harmi, että hänelle ei saatu vähän uskottavampaa roolia tähän, mutta ei siinä. Mä annetaan nyt tähdet tälle, ja tähtiä tälle elokuvalle tulee 1,5 kappaletta. Enempää ei valitettavasti saa. Sen verran pahasti mua pidettiin tyhmänä, että 1,5 saa riittää. Stallone, tiistai. Ja seuraava elokuva onkin vuodelta 1996 nimeltä Daylight, eli Paniikki tunnelissa. Kyseisen leffan hän ohjasi semmonen mies kuin Rob Cohen. Mies ohjasi myöhemmin myöskin semmoisen elokuvan kuin Fast and the Furious. Joten Manhattanille johtavaan tunneliin. Tunnelin kautta siirretään semmoisia paloherkkää rakennusmateriaalia rekoilla. Ja samalla aikaan kun sitä palomateriaalia siirretään, niin narkkarit varastaa dimanttikuljetuksen ja onnistuu kolaroimaan sen paloherkkien noiden rekkojen kanssa ja syttyy semmoinen kunnon räjähdys ja katastrofi. Tunnelit vähän niin kuin räjähtää päistä niin kuin kiinni ja 12 ihmistä jää sitten loukkuun. Palomiehet ovat vähän niin kuin sitä mieltä, että kyseinen pelastusoperaatio on täysin mahdoton ja tulee viemään paljon ihmishenkiä, joten annetaan olla, mutta sitten Sylvester Stallonein esittävä Kit Latura, entinen palomies, niin päättää, että hän sitten päättää koittaa mennä sinne ja pelastaa ne hengit sieltä. Hän sitten myöskin löytää sen porukan sieltä ja huomaa, että siellä on asiat aika vituillaan, porukka ei tuu alkuunkaan toimeen toistensa kanssa, aina vittuillaan, kaikki vittuilee toisilleen, syyttelee toisiaan. Mutta pieniä vastainkäymisten jälkeen ne sitten huomaakin, että yhteistyö ja reilu peli on se, millä ne sieltä pääsee pois. Elokuva tuli just näihin aikoihin, kun tiedätkö, oli paljon katastrofileffoja. Muun muassa Volcano ja Dante's Peak oli vastaavia. Ja mä, jos nyt rehellisiä ollaan, niin mä en pidä katastrofileffosta, en sit vittu alkuunkaan. Mä en ole niiden ystävä alkuunkaan, ne on mun mielestä aina jotenkin vähän typerästi kirjoitettu. Liikaa sellaisia henkilön alleviivauksia ja liikaa sellaisia, esimerkiksi katastrofileffoissa ei koskaan lemmikki kuole.
Se on yksi asia, mikä mua aina vittu ärsyttää. Ja no, varmasti nyt selvisi, että mä en ole katastrofielokuvien ystävä. Mutta elokuvassa on kuitenkin mun mielestä ihan päteviä räjähdyskohtauksia ja sellaisia, niin kuin, missä esimerkiksi seinät sortuu ja vettä tulee läpi. Tässä elokuvassa on pienessä sivuosassa Viggo Mortensen-niminen tyyppi, joka näyttelee sellaista rikasta äijää nimeltä Roy Nord, joka on vähän silleen, että haluaa firmansa, jos firman haluaa firmalle mainosta, niin hän tekee jotain ekstreemeä temppua, niin hän saa sitten firman nimen tapetille, että koko maailma vähän niin kuin seuraa uutisten välityksellä. No nyt hän saa sitten tilaisuuden sillä, että hän on jäänyt sinne loukkuun ja hän niin kuin pääsisi kuljettaa nämä tyypit pois sieltä tunnelista, niin hän saisi sitten samalla taas ilmasta mainosta omaan touhuihinsa. Sitten tässä näyttelee Amy Brenneman. Hän näyttelee, hetkinen, mikäs hänen se nimi nyt oli? Hänen, joo, Madeline Thompson. Hän oli todella, todella ärsyttävä. Mä pidin Amy Brennamanista, kun hän näytteli Heatissä. Hän osaa näytellä todella vahvoissa draamoissa todella hienosti. Mutta tässä elokuvassa hän oli tosi vitun ärsyttävä. Ja se mun mielestä vaan korosti sitä, että mä en tykkää alkuunkaan näistä katastrofielokuvista. Mutta tässä elokuvassa oli oikeasti tosi hienoja räjähdyskohtauksia ja näitä sortumiskohtauksia, joten niistä on pakko antaa sitten vähän plussaa. Joten mä annan nyt ne tähdet. Tähtiä tulee 2 kappaletta. Olisin voinut antaa vähemmänkin, mutta kuten mä sanoin, tekniset arvot tässä elokuvassa on oikeasti tosi hienot osittain. Ja arvokkaas mitä, tää jakso oli vähän niin kuin tässä. Laittakaa YouTubesta kanava tilaukseen ja Facebookissa tehkää sama homma. Videospace ottakaa haltuun joka mahdollisella somekanavalta. Ja käykää hei YouTubessa ehdottomasti kommentoimassa ja antaa palautetta. Ja sitä pitää antaa sitä palautetta. Kiitos teille, me nähdään ensi viikolla.